siellä Ben? Joo, täällä on Sakari Rämäki, hei. Hei, anteeksi, nyt meni ohi, mä oon autossa vähän huonosti kuuluu. Niin mun nimeni on Sakari Rajamäki. Et tunne minua. Hei. Hei, niin tosta niin sä olit erottanut sen missin niin. Niin? Ja niin, et sä yhtään ajattele, että kaikkihan pizzailee ja elämä edessä nuorella naisella ja Kyllä, juuri sitä ajattelen ja juuri siksi Sarahia ihan ehdottomasti halusin suojella. erottamalla hänet. Tämä on ainut oikea tapa siinä kohtaa, kun tulee tappouhkauksia ihan joka suunnasta. Ai sinulle? Sarahille, Sarahin vanhemmille, minulle, kaikille, ketkä liittyy siihen, ja kun on kyseessä kansainvälinen kriisi. Lue, hyvä ystävä, se koko tiedote, mikä meillä on, sitä ymmärrät, että meillä on maailmanlaajuinen kriisi. Sarah on aivan ihana ihminen, minä olen hänen tukena edelleenkin. Olemme koko ajan yhteyksissä ja rakastan häntä ihmisenä. Hän on todella ihana ja upea ihminen. Silti sä tuhoat hänen urat tolleen, laitat sen jonkun rasismileiman sille. Häntä autetaan ihan eteenpäin, ihan kaikessa tuetaan. Joten kiitos soitosta ja sinä olet oikeutettu omaan mielipiteeseen, mutta silloin, jos ei ole ymmärrystä siitä, mitä puhuu. Kyllä on. Kyllä mä näin ne kuvat, että eihän tuossahan mä itsekin laittanut silmiin vinoon, niin mikä siinä nyt erotetaan jostain, tai missä Suomi sen takia, niin todellakin olen ja aika monet muutkin. Kerro minulle, minkä takia tänään hänen titteli on luovutettu eteenpäin. Kerro minulle se syy, miksi se on tehty niin. Niin siinä oli just, että syytetään rasismista ja joo. Kerro millä tasolla tämä kriisi oli. No sillä, että hän laittaa niin kuin, se, että jos on niin typeriä ihmisiä, että ne loukkaantuu jostain, että pitää niin kuin silmiin vinossa, niin ei kai se ole Sarahin vika. Kyllä nämä vois mennä itseensä. Kyllä. Ja siinä vaiheessa, kun sä olet kriisinhoidon asiantuntija, niin tule sitten uudelleen soittamaan minulle. Mutta nyt mä toivotan sulle oikein hyvää joulua. Meillä on Sarahin kanssa erittäin hyvät välit. Sarahin kanssa ollaan yhdessä tämä päätös tehty yhteisymmärryksessä ja kaikki on erittäin hyvin meidän välillä. Se vaan annat potkut sinä sille. Toivon, että rauha ja rakkaus voittaa tässä maassa. Toivon, että ihmiset kohtelee toisiaan niin kuin haluaa itseään kohdeltua. Haluatko antaa, että muut antaa potkut sulle? Minä kuuntele mitään vihapuhetta. Se itse erottaa. Kyllä. Hyvä. Näkemiin. Joo, näkemiin. Hän ilmeisesti haluaa, että joku erottaa sen, kun hän niin kuin kohtelee itseäsi niin kuin itseäsi, tai kohtelee muita niin kuin itseäsi haluaisit kohdella, niin ilmeisesti hän sitten haluaisi, että joku erottaa hän.